Lähtö hyväksytään, johtoon avaa 1 Target Horse, ulkopuolella hyvin liikkeelle myös 2 Rock Meslois ja ulkoa 6 Yield Boko, näin kolmerinnan ensimmäiseen kaarteeseen ja sisällä 1 Target Horse pitää kärkipaikan, johtavan perään 9 Research, toisessa ulkona tällä hetkellä 4 Royal Crown, sisärataa seuraavana 10 Jarrah Boko, kolmatta jatkaa eteenpäin 6 Yield Boko ja nyt johtavan kupeelle näin takasuoraan 1 Target Horse, 6 Yield Boko rintarinnan ja avaus 500 tälle kaksikolle 12-5. Johtavana takana juoksee 9 Research ja 3 Maharaja lataa kolmatta eteenpäin, kun on puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Takakaarteeseen 1 Target Horse ja ulkopuolelle tulee Ruotsin mahtihepo Maharaja. Takakaarteessa Maharaja hakee johtopaikkaa, mutta Target Horse vastaa. Sisällä 9 Research ja toisella 6 Yield Boko edelleen ja kaadutaan etusuoralle UET Grand Prixssa vuonna 2009 1200 metriä määränpäähän ja 3 Maharaja on siirtynyt kärkeen. 1 Target Horse seuraa toista ilman vetoapua 6 Yield Boko ja 1000 metriä 14-0. Nyt kolmatta eteenpäin puolestaan 4 Royal Crown ja tämä johtava rinnalle kolmannessa ulkona näin 2 Rock Meslois. Toista seuraavina 5 Red Light Jet, 11 Insect Face ja kaarteessa prässää itselleen kärkipaikan 4 Royal Crown. Viimeistä kertaa takasuoralle ja Ranskan 4 Royal Crown johtaa, sisällä tulevat seuraavina 3 Maharaja, 1 Target Horse, toisella 6 Yield Boko ja kyyti on nyt kylmää. 4 Royal Crown vie täyttä, kolmas puolikas on täyttymässä ja se täyttyy aikaan 11-0. Ja 3 Maharaja nyt johtavan ulkopuolelle. Maharajalla on vielä voimia loppukaarteeseen. Kolmatta hyökkää 2 Rock Meslois. Ja loppukaarteessa 3 Maharaja siirtyy johtoon. 3 Maharaja kärjessä, lähinnä tulee 4 Royal Crown. Tämän rinnalla kipuaa nyt 2 Rock Meslois ja 1 Target Horse tulee nyt toista rataa seuraavana. Ja loppusuora ylhäisessä yksinäisyydessä ja saapuu numero 3. Maharaja Aerial System hyvästelee muut reilut 100 maaliin. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Hyvät naiset ja herrat!